Frisbeegolf on Suomen nopeimmin kasvava urheilulaji. Se on uusi, mielenkiintoinen ja koukuttava harrastus, joka soveltuu kaikenikäisille. Suomessa on jo yli 40 000 frisbeegolfin harrastajaa ja ratoja löytyy yli 300. Hangosta Ivaloon. Heinäkuussa järjestettävä frisbeegolfin ammattilaiskilpailu European Open kerää lajin huippupelaajat Nokialle. Viikon mittaiseen tapahtumaan saapuu lähes 200 maailman parasta pelaajaa. European Open houkuttelee Nokialle tuhansia frisbeegolfista kiinnostuneita. Ammattilaisturnauksen yhteistyökumppanina pääset paraatipaikalle Suomen nopeimmin kasvavan urheilulajin päänäyttämölle. Tervetuloa mukaan ainutlaatuiseen urheilutapahtumaan.